protect the bombs. Doorway trapped. Stay clear of blast zone. Setting the welcome mat. Ten seconds remaining. Op 4 has located a bomb. Be ready for assault. 5 seconds to insertion. Hey, barricaded! Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action. Front yard. Mm. Yhdellä täällä on ikkunat ihan auki. Mä en oo laiperissä. Tää ei kyllä lähellekään punru. Yks kertaa tuolta. Kuka ampuu kamera? Miks joku drone? You have entered an enemy controlled area. Leave now. You have been spotted by hostiles. No, fall back. Friendly is victorious. Hostiles eliminated. Aika OP. Kato tää. Rip. We need to locate a bomb. Ei oo karavi. Eikä kyllä baarikaan. Keittiö tai yläkerta. Ei oo keittiössä ainakaan mitään. Basement. Mitä? Mä katsoin. No niin. Ei ollu base. Johan se keittiö. The diffuser has been secured. Proceed to bomb's location and defuse it. The diffuser is no longer in your possession. The diffuser has been recovered.
yksi sniper. Sillä kyllä ammu tommoseen kulumaan, ei sit mitenkään. Diffuser is online and active. No. What the fuck, dude? One friendly operator remains. Dude, you need to go. Protect the bombs. How do those clicks around? AD is deployed, ready to go. Ready for assault. Down to 5 seconds. Walls reinforced! Op 4 has located a bomb. Op 4 located a bomb. Protect it. Frontyard. Mm-hmm. Hostile found. Shield ready! I
bomb diffuser has been successfully deployed. Entered an enemy-controlled area. Leave now. Diffuser located. Protect the bomb. Protect the diffuser. Bomb diffusing device is disabled. Mission successful. Aika aikamoinen russi oli vielä tuolla sisällä. Mä en kerrosin tuolta ulkokautta vielä. Ammusin sledgen sinne ja sen ikkunakarjalle. Mä juoksin siitä sun tulituksen läpi vaan. Kumpi sen tappo ton SCS? Minä. Ai joo. Siis mä juoksin siitä vaan ohi. Se ei suomannu mua. Se vaan keskitty suhun niinku vasta. Ihan hyvä klutsi meiltä. Teillä oli 2-5. Voitettiin. Kyllä. Your drone to locate a bomb. Lää kerrota. Drone has located a bomb. Bomb made. Yep. Be advised, your drone has located a bomb. The diffuser has been secured. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it. No, but then armory paneelit ikkunoihin, klusterit vaan sisään. Cluster charge. Placing. Setting charge. Fire. Toi flikki. Kato tää, mä rupesin ammuttaa seinään reikään. Aika kessu. No mä varmaan ite lähden nukkumaan, kello tulee jo 2. No joo.